Ei tässä tuo enää yhtään mitään. Vittuun sekin saati. Toi Jarkko tuossa satutti itsensä paralleelilla käsivarsi paskaksi ja kaikkea muutakin vaan, niin se on nyt vilttiketjussa varmaan hetkisen verran sitten siinä ja ajattelin tossa, että vittu, jos toi Jonin persana tekee tohon Loharin ditsiin Kasperi Flipin, joo, niin, mulla taisi olla, hetkinen, oli, otos, nyt oli mulla. Kouhanmiehen kupalibret ja ne vois kyllä pistää tulille noin ja tarjoa jätkille kanssa siitä sitten kivasti naukut. Joo, että. Ekana, epana, munana, kovana, munana. Kurpana, kovana. Tuuks enää kolaa suuhun pit. No, anna se tääkin. Nyt, ota nyt kolaa! Täytyykö sanoa, että tää on ehkä huonoin lopetus päivälle? Miksi ei tehty mitään? Mie on Joni ja mie on homma.